No mutta morjesta päivää, se on Ritari tässä, terve. Mä kattelin näyttää teille pikku vinkin, jos tuota koiran ulkoiluttaminen ei nappaa, niin tuota tällä tavalla koira ulkoiluttaa itsensä. Eipä se ei tahtonutkaan lähteä lenkille yksi. Pärkille, täytyy varmaan ite lähteä sitten taluttaa. Saakeli kun koira kai taho karata, kun antaa karata. Onkohan sitä epäonnistunut elämässä jotenkin todella täydellisesti, kun muuten karkkaa, mutta sitten kun yrittää oikeasti niin kuin päästä koiraa vaan menemään, niin ei millään sitten, ei millään. Viru miehe. Siinä vaan tykkää lötkötellään. Laittoi minä tuon remmin sille takaisin, kun ei sinne tahtonut lähteä. Ihan hyvä, olisi käynyt muuten tuo yhden työntekijänkin. Joo. Mä kattelin tehdä ihan tämmösen päivityksen, mitä meidän elämään kuuluu tällä hetkellä. En tiedä, kiinnostaako kissojakaan, mutta joka tapauksessa tässä on hyvä aika ollut miettiä meidän, miten mulla oikeasti menee. Ja mulla menee hyvin. Mulla ei ollut oikein isommin huolia viimeiseen 4 kuukauteen. Tuntuu, että kaikki asiat rullaa nätisti. Mulla on vapaa-ajalla koko ajan tekemistä. Tämä videointi on oikeastaan luonut tosi paljon sisältöä meikä elämäänkin, joka on tosi iso juttu meikälle, koska meikä on kuitenkin melko laiska ihmisinä suoraan sanottuna. Tykkään aina vähän lässähtää sohvalle ja niin edelleen. Niin tämä antaa semmoista mukavaa pikkuaktiviteettia elämään. Ja muutenkin tällä hetkellä meikä elämässä niin tuntuu, että asiat rullaa kivasti eteenpäin. Esim. Täällä paikassa, missä nyt minä olen, niin minä ajattelin olla täällä semmoisen kuukauden ja ihan vaan rauhoittua ja mietiskellä ja ottaa iisisti. Sen jälkeen mulla on taas aika lähteä katsomaan vähän uusia paikkoja. Ja tämän kaiken jälkeen niin tulossa Australian reissu sitten seuraavaksi vuodeksi. Eli pääsen hoitamaan raha-asiat kuntoon. Toinen juttu ylipäätänsä Ritarin matkasta. Meikä on koittanut tässä viime aikoina tehdä NS englanniksi näitä videoita, mutta oikeastaan tuntuu, että ei meikä ole mitään järkeä jatkaa niitä tekoa englanniksi. Se on ihan liikaa vaivaa mulle ensinnäkin, koska mä oon huomannut, että meikä ei pysty niin paljon impulsiivisesti ottaa kameraa esiin ja alkaa kuvaamaan vaan, koska siinä on kuitenkin se, että meikä ei pysty englanniksi vielä ilmaisemaan itseäni samalla tavalla. Meikä ylipäätänsä sanavarasto englanniksi on tosi surkea. Meikä ei ikinä ollut koulussa hirveän ahkera opettelemaan niihin sanakokeisiin mitään, niin tässä sitä on tulos, että jatkuvasti saa googletella tiettyjä sanoja, että mikähän toi oli ja mikä toi. Niin siinä vaan ihan vinkkinä kaikille, jotka tällä hetkellä koulussa opiskelee vielä, niin kannattaa kieliin kannattaa panostaa. Mutta ehkä sitten jossakin vaiheessa uudella yrityksellä sitten jatkaa. Mutta jatkossa palataan suomen kieleen. Ei se ole viihdyttävääkään katsoa semmoista möngertämistä ja tuommoista. Mulla on öisin aina ilmanen netti täällä. Muuten maksaa 1 euron gigatavulta. Yöllä 1-7 asti aina ilmanen. Ja siinä 7 aikaa aamulla sitten loppu tosissaan aika ja menin nukkumaan. Mutta sitten koira alkoi ulvomaan heti tunnin päästä, niin ei ole hirveästi saanut nukuttua. Mutta mikäpäs tuossa. Mulla tekisi hirveästi mieli ostaa uusi videokamera, koska tämä meikän kamera, no minä laitan tuohon kuvaan vaikka tästä. Tämä nyt on mikä tämmönen onkaan. Ja kuvan laatu nyt ei mitään silmiä hiveille loppupeleissä. Eikä mäkään naamakaan. Niin hirveästi on tehnyt mieli ja on meikä googletellutkin kaikkea, mutta se voi olla, että meikä saa vasta Australiassa tehtyä sen verran rahaa, että onnistuu uuden kameran hommaaminen. Meikä nyt tekee tämmöistä ajatusjuoksua, vaan meikällä on esim. Se, miten tämmöinen videoblokkaaminen, kameralle puhuminen ja kaikki muu, niin miten se on oikeasti parantanut meikä elämää jollakin tavalla. Videokuvaa tässä te ja tämä kamera, olette vähän niin kuin meikä terapeutti jatkuvasti. Meikä pystyy sanoa asiat ääneen ja kaikki mitä tunnen, niin pystyn sen heti purkamaan ulospäin. Ja se on en tiedä, onko se tehnyt jopa meikästä vähän avoimemman ihmisen jollakin tavalla. Ehkä se on, kun jatkuvasti sitä. Mutta toisaalta se on tehnyt meikän kamerasta myös meikän parhaan ystävän, kun meikä huomaa välillä, että meikä menen kameralle puhumaan mieluummin kuin jollekin ihmiselle. Semmonenkin toisaalta, mutta se on kuitenkin jatkuvaa hyvää ja on siinä samalla myös se, että sen takia meikä ei ole semmoista ikävää Suomeen, koska ehkä meikästä tuntuu, että meikä pystyy videoiden välityksellä pitämään vähän niin kuin kiinni vielä Suomesta jollakin tavalla. Olisi se paljon
paljon härskimpi sille jotenkin miettiä, että jos olisi vaan täällä ihan. Niin, en tiedä. Sen takia minä aloinkin tätä videoblogia aikaa tekemään. Mulla on jännä, mä oon koettanut tosi paljon työstää meikä puhetta. Vaikka sitä tuntuu, että meikä aivot käy niin hitaalla, vaan ne on aina käynyt niin hitaalla, että esim. Meikä käyttää näitä tietynlaisia sanoja tosi paljon meikän puheessa. Tuota, että tuota. Se antaa meikälle aina miettimisaikaa meikä aivoille ja tuota. Niin. Se on niin jännä, kun mekin pystyy jatkaa sitä suoraan silleen. Mekin joutuu jatkuvasti, kun mekin editoin meidän videoita, niin mekin joutuu poistamaan ainakin noin jokaisesta videosta ainakin noin 30 kertaa tuota sanan. Mutta se kuulostaisi niin pöljältä. Mutta ehkä siinä on sekin, että mekin pystyy niin impulsiivisesti puhumaan vaan kaveralle. Ja nyt kun mekin sanonut tuota sanaa, niin mulla meni ihan lukkoon pääsemät. Ihan uskomatonta. En tiedä. Kai sitä pitää sitten vaan jatkaa. Meikä vähän kuumottaa tuota meikä elektroniikan puolesta, kun tämä meikä kamera, niin esim. Tuo aukeamisjuttu, niin se on alkanut vähän tökkimään ja sama homma meikä läppäri alkaa jo lahota kasaan, että jossakin vaiheessa pitää uusia hommata ja kyllähän tässä on tuota tullut kateltua jo kaikenlaisia. Heti kun rahatilanne antaa periksi, niin silloinhan sitä aletaan ostamaan. Ei ne ole mitään kalliita, hirveän kalliita. Uuteen läppäriin mä ajattelin käyttää 500 €, sillä saisi aika tehokkaan läppärin mylly, jolla pystyisi editoja. Pikkusen paremmin tuo nykyinen tuo tökkii ihan tajuttomasti. Se näyttää tuossa Sony Vegasissa aina kaikki jutut ihan eri tavalla, miten sitten se renderöi loppupeleissä. Se vähän rasittaa välillä, kun ensinnäkin siihen videon renderointiin menee se 2 tuntia, ja sitten sen jälkeen kun katot sen, niin siellä onkin joku ihan ihme. Ihan ihme systeemi. Tullut. Ei siinä se enempää. Ritari kuittaa tältä päivitykseltä ja tämä nyt oli vaan tämmönen päivittely. Bye. Ja kiitos muuten kaikille kanavan tilaajille. Teitä on tullut ihan hirveesti nyt viimeisiin päivien aikana tässä. Uskomatonta. Minä ajattelin tehdä 500 spesiaali semmos, että minä syön vaikka 2 päivää ja minä kuvaan omia fiiliksiä sitten. Joo, 2 päivää, se on hyvä. Joo. Tai ehdottakaa jotakin muuta, jos tuo oikealle vaan niin perkele. Koetettahan päästä 500 vuoden loppuun mennessä. Kiitos.